Nyt Kazakstanin Sabina Asherbayeva. Siikkinä tämä kaunis Scheherazade, ja jos oikein muistan, niin tämä oli myös hänen valmentajallaan Alia Jusupovalla aikoinaan ohjelmassa musiikki. Hyvin vahvasti Sabina suoriutui näistä molemmista ohjelmista. Hän on hyvin puhdas voimistelutyyliltään. Kauniita piruetteja ja vaikeusosaliikkeitä nähtiin tuolla ohjelman aikana. Hän on sitten viimeinen, joka suoritti ohjelmassa tässä B-ryhmässä. Ja sen jälkeen sitten pian vuoroon tulevassa C-ryhmässä. Viimeiset pisteet B-ryhmässä ovat tässä. Ne ovat 17 ja 300 Asherbayevalle tuosta pallo-ohjelmasta.